Nyt heti peukuta tää video ja tilaa meidän kanava. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja te kaikki olette varmasti nähnyt mun synttärivideon. Mun nyt on aika elkon synttärivideoon. Mä en voi uskoa, että mun pikkusisko, tai no isosisko, mutta... Sä oot maan sisko, sä oot mun pikkusisko. Niin, mut vähän niinku pikkusiska. Sä oot niin pieni. Tai no, sä oot aika pitkä. Sillä ei niinku... Mä oon sun isosisko. Niin, mut... No, sisäisesti sä oot okei, sisäisesti mä oon pieni. Joo. Niin, mun isosisko on jo 12! Jeesus, mä oon jo 12! Mä en voi uskoa tätä. Wow. Jos mä oltais Amerikassa, se sais ajan 4 vuoden päästä. Oho. Wow. Mutta sit kun mä oon 12, jos mä oltais Amerikassa, niin sä saisit ajaa, jos olisit viedä mua kaikkialle. Silleen... Wow. Wow, mä en uskoa tätä. Joo, tarpeeksi puhumista, mennään mun synttäreiden pariin. Woohoo! Me on täällä autossa ihan sairaan paljon tavaraa, et me ei edes melkein ite mahuta tänne. Kattokaa miten upeen kakun mä sain mun juhliin. Wow. Wow, Elka, toi on upee! Katsokaa Helina! Se on niin joudu! Wow. Upee. Mä sain on red velvetiksi. Saanko mä yhden makaronsin sitten? Tietenkin saat. Nyt me ollaan täyttämässä piirinjaottoa. Okei, eli tosta. Paljon. Ja paina. Kova. Täytä sun lihaksia. Jee, mä sain sen. Hyvä. Sitten laitetaan karkkia sinne. Karkkini. Hyvä vaan syöntää. Karkki niin paljon kuin sinne mahtuu. Jalkoihin ja kaikkialle. Ja kaikkialle. Okei, okay. Mulla on kuva, mitä voi näyttää. Wow. Kattakaa mun kakkua, eiks se upea? Nyt sinne. Mun synttäreillä me leikittiin semmoista tosi kivaa jonoleikkiä, että siinä on siis 2 jonoa ja toisessa jonossa... Niinku juostaa sitä jonoa ympäri ja toisessa jonossa niinku eka... Niinku laitaa sitä tai no, jotain lelua tai ilmapalloa tai jotain. Niinku niin jalkojen välistä niin läpi. Okei, sanotaan tää tälleen. On niinku erikseen 1 tyyppi ja 2 jeno. Se 1 tyyppi heittää jonkun pehmolelun jonnekin tosi kauas. Ja siitä toista jenosta eka tyyppi käy hakemaan sen. Ja sillä välin siitä toista jenosta eka juoksee, niin siitä jonoa ympäri niin pitkään. Se tyyppi on hakenut sen sieltä ja laittaa sen koko jonon jalkojen välistä. Ja se vika tyyppi juoksee se pehmolelu kädessä siihen eteen ja sanotaan stop. Ja sitten niin monta kuin kierrosta, kun se tyyppi on juossu, niin niin monta pistettä ne saa. Ja sitten sille tapahtuu niin monta kauan, kertaa. Että kaikki on saanut puoleista, vaihdetaan niin jonojen paikkoja. Ja sitten katsotaan kuinka paljon pistettä ne toiset saa ja sitten katsotaan kumpi. Mutta jos te ette nyt ihan ymmärtänyt, mitä me selitettiin, niin tässä näytetään, mitä se tehdään. Myös leikittiin 5 kun mä tarvitsen sun kädet tähän. Okei, jos tässä on vielä 1 käsi, niin 5 kättä ja 2 jalkaa. Niin se on tosi sellainen hauska leikki, että on 1 tyyppi ja sit se vaikka sanoo, on eri tiimejä, joukkoita. Vaikka niin 5 hengen ryhmiä. Niin. Ja sitten aina yksi se johtaja sanoo vaikka, että te saatte laittaa maahan vaikka 1 pään, 2 mahaa ja 3 jalkaa, vaikkei sitten kaikki muut osat pitää olla ilmassa ja vaan ne osat, mitä sanottiin, niin saa koskea maahan. Se on tosi hauska leikki, joten nyt nähdään, miten sitten menee. Eri. Joo.
Ja myös mun synttäreillä tietenkin esiinty Sallas, esiinty Sofiankin juhlissa. Hei, ja... missä olisin mä Sofiaksi? Mä oon Sofin juhlissa. Barbie. Ja siis Salla aina joka vuosi tekee eri ihanan esityksen ja sitten, siis se on niinku semmoinen perinne, että se aina tulee esityksen. Et se on ollut meillä jotain niinku 4 vuotta, olisiko? No tosi monta, no, tosi monta vuotta. 4 vuotta, wow. Mut nyt katsotaan sitä Sallan esitystä. Se on tosi hieno. Paljon onnea Elina, paljon onnea vaan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Elina. Happy birthday to you. Yay! Yay! Happy birthday! Hyvä joku! Ja toi on siis Red Velvet kakku, eli niinku... Se on niinku amerikkalainen kakku. Ää, nyt mä leikin saadaan päälle. Mulla ei enää muu kontaa. Kaikki ei saa lyöä, ihan silleen hennosti vaan. Eli Timer, ready? Nyt se on tasapeli 2-2. Jos edes pala meni tonne. Voi voi. Ei mä sano eka. Meillä oli tosi hauskaa mun synttärijuhlissa. Ja toivottavasti teilläkin oli hauskaa seurata niitä. Muistakaa teillä oli. Niin ja muistakaa käydä katsoa myös Sofin synttärivideo, jos se oli vielä katsoa. Siellä oli tosi käy, mulla oli maailman paras kakku. Mä annan teille vähän vihjeet, jos ette ole vielä nähnyt sitä videota, niin tässä on teidän vihje. Mutta kiitti tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Ja teukota tämä video, jos tykkäsit. Ja tilaa meidän kanava, jos ette vielä tilannut. Ja kerro sun kaikille kavereille. Ja seuraa meitä. Ja muistakaa myös seurata niitä TikTokissa. Ja myös tilatkaa meidän äidin YouTube-kanava, joka on Queen Aura. Ja kertokaa teidän vanhemmille siitä, koska minä oikeasti varmasti kiinnostaa, se on tosi hyvä kanava. Jos, kun meillä ei toimi kommentit valitettavasti, mutta meidän äidillä toimii, joten te voitte kommentoida siellä meille, mutta vaan laita siihen Elinalle ja Sofialle, ja me vastataan. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!